Voiko Jumalaan luottaa? Meillä on elämän aikana monenlaisia eri jaksoja ja tietysti iloitaan siitä, kun kaikki on hyviä. Ei ole sen kummempia murheita, mutta sitten kuitenkin on niitä aikoja, milloin me kyseenalaistetaan niin kuin Jumalan olemassaolokin ehkä ja hänen hyvä tahtonsa meitä kohtaan. No, Herrahan ei ole koskaan luvannut meille helppoa elämää ja se, että Pyhä Henki asuu meidän sydämessä, ei tempaa meitä pois maailmasta, vaan me eletään edelleenkin sen keskellä. Mistä me sitten voidaan tietää, että Jumalaan voi luottaa aina ja kaikissa tilanteissa? Miten se Jeesuksen sana voi tulla meidän sisimpään todeksi, kun hän sanoi opetuslapsille, että tämän olen puhunut teille, että teillä olisi minussa rauha. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa rohkeat, minä olen voittanut maailman. Kuinka me saadaan tämä niin syvälle sydämeemme, että meidän ei tarvitse koskaan epäillä hänen hyvää tahtoansa meitä kohtaan? No, mulla on muutama pointti tässä, itse asiassa neljä sellaista kohtaa, mitkä osoittaa Jumalan 100% luotettavuuden ja vastaa kysymykseen, että voiko Jumalaan luottaa. Mä kerron ne kaikki 4 nyt tässä alkuun ja mennään sitten lyhyesti jokaiseen vielä erikseen. Jumala on luotettava, koska hän rakastaa sinua. Jumala on luotettava, koska hänen suunnitelmansa on täydellinen. Jumala on luotettava, koska hän ei muuta mieltään sinun suhteesi. Ja Jumala on luotettava, koska hän näkee kokonaiskuvan. No, Jumala on luotettava, koska hän rakastaa sinua, niin tätä jaksoa äänittäessäni me eletään pitkäperjantain jälkeistä sunnuntaita. Ja niin kuin tiedetään, niin pitkäperjantaitahan me vietetään Jeesuksen ristiinnaulitsemisen muistoksi. Ja se, mitä Jeesus teki meidän edestä, on vertaansa vailla. Hän meni ristille vapaaehtoisesti, hän antoi kiduttaa itseään vapaaehtoisesti. Hänen henkeään ei kukaan ottanut, vaan hän antoi sen, jotta me saataisiin syntimme anteeksi. Ja se, mikä siinä on niin suurta, on se, että hän olisi voinut heti paikalla kutsua legioonan enkeleitä. Ja koko maailman historia olisi ollut toisenlainen, mutta hän ei tehnyt sitä. Rakkaudesta sinua ja minua kohtaan. Mutta sitten kun mietitään Jumalaa, Jeesuksen taivaallista isää ja meidän taivaallista isää, niin kuka voisi olla luotettavampi kuin sellainen, joka on antanut lapsensa, poikansa kuolemaan sun ja mun puolesta? Voiko olla sen suurempaa rakkauden todistusta? No ei mun mielestä. Ja huolimatta siitä, kuinka isona meidän huolet tai onnettomuudet näyttäytyy, niin Jumala on aina suurempi. Ja sä voit luottaa siihen, että hän tahtoo parantaa sinut, hän tahtoo täyttää sut ilolla, antaa sulle toimeentulon, siunata sua kaikella siunauksella. Ja tämä tahto hänellä on kaikkia ihmisiä luotujaan kohtaan, mutta erityisesti heitä, jotka on ottaneet vastaan Jeesuksen tarjoaman pelastuksen. No sitten tuo, että Jumala on luotettava, koska hänen suunnitelmansa on täydellinen. Sä voit luottaa Jumalaan, koska hän on nähnyt sut jo ennen maailman luomista. Hän on halunnut sut tähän maailmaan ja hän on luonut sut täydelliseksi itselleen. Ja suunnitellut sulle täydellisen polun, joka lopulta johtaa hänen luokseen taivaaseen. Jumalalla on myös unelmia sun varalle, mutta se Jumalan suunnitelmaan astuminen ja siinä pysyminen kuitenkin edellyttää meiltä jotain. Se edellyttää sitä, että me jätetään kaikki omat suunnitelmat ja kysytään, mitä hän haluaa. Ja mä takaan sulle, että kun sä alat kiittää isää siitä, että sä saat olla hänen suunnitelmassaan ja sen keskiössä, sen sijaan, että sä aina pyydät häntä siunaamaan sun omat suunnitelmat, niin hän avaa oven siinä sun kutsussa. Eli kannattaa tätä pohtia ihan todella, että kuinka me päästään
ja pysytään Jumalan suunnitelmassa, koska hänen suunnitelma on se paras, vaikka se kuulostaa ehkä kliseeltä, mutta se on totta. No, Jumala on luotettava, koska hän ei muuta mieltään sun suhteen. Ihmissuhteissa me opitaan varomaan pettymyksiä, kun me tiedetään, että ihmiset voi rikkoa lupauksensa tai meidän elämässä saattaa tulla muuta jotain sellaista, mikä estää lupausten toteuttamisen syystä tai toisesta. Ja siksi me saatetaan jotenkin automaattisesti ajatella, että Jumalakin toimii samalla tavalla. Mutta kuitenkin Raamattu todistaa aivan siis päivän selvästi ja useasti, että Jumala on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Se sanotaan hebrealaiskirjeen 13. luvussa. Ja sehän tarkoittaa, että Jumalan luonne ei vaihtele olosuhteiden mukaan. Hän ei ole tänään armollinen ja huomenna sitten täysin välinpitämätön siitä, missä sä meet elämässä. Eikä Jumala rakasta sua enempää silloin, kun sä onnistut tai vähempää silloin, kun sä epäonnistut, vaan hänen uskollisuus ei perustu sun vaihtuvaan tilaan. Se perustuu hänen omaan muuttumattomaan olemukseen. Sen vuoksi hän on luotettava. Ja vielä lisäksi Jumala on luotettava, koska hän näkee kokonaiskuvan. Ja hän ei katso vaan sitä yhtä hetkeä, missä me ollaan, vaan koko matkaa alusta loppuun. Siinä, missä me nähdään yksi tilanne, yksi päätös tai yksi kipukohta meidän elämässä, niin Jumala näkee, mihin kaikkeen se liittyy ja mitä hän on rakentamassa sen kautta. Me tarvitaan joskus tällaisia kipukohtia ja myös ahdingon aikoja. Kyse on siis siitä, että me nähdään elämästämme vain osa, mutta Jumala näkee sen alusta loppuun kokonaisuuden. Raamattu sanoo roomalaiskirjeen 8. luvussa jakeessa 28, että me tiedetään, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka rakastavat Jumalaa, niiden, jotka hän on suunnitelmansa mukaan kutsunut. Jumala on sun isä, hän on sut muovannut, hän on asettanut sulle elinpaikkasi ja elinpäiviesi rajat, kaikki ne luonnolliset lahjat, mitä sussa on ja kaiken sen ihanan persoonan, joka sä oot. Hän rakastaa sua enemmän kuin ketään ja silti yhtä lailla kaikkia lapsiaan. Usko ja luota, että hänen tahtonsa sua kohtaan on vain ja ainoastaan hyvä. Ja se syntyy hänen täydellisestä rakkaudestaan, josta mikään ei voi sinua erottaa. Ei mikään. Ja lopuksi vielä Filippiläiskirjeen 4. luvusta ja erityisesti sieltä jakeesta 6 ja 7 sanaelämään kommentaari Raamatusta ja sen selitysosasta. Paavali kirjoitti nämä sanat vankilassa ollessaan ja siellä itse asiassa tuossa Filippiläiskirjeen 4. luku ja 4. jae, hän kirjoittaa iloitkaa aina Herrassa, vieläkin minä sanon iloitkaa. Ja ajatelkaa tässä hänen asennettaan, kun hän istuu siellä vankilassa ja kirjoittaa näitä sanoja. Eli hän tarkoitti, että olkoon tilanne mikä hyvänsä, niin iloitkaa. Ja se mistä se meidän ilon tulisi niin kuin tulla, on se tietoisuus siitä, että meidän nimemme lukee elämän kirjassa. Mikään ei ole niin tärkeää tässä elämässä meillä kuin se, että oma nimi löytyy Jumalan kirjasta. Mutta tässä kommentaariraamatun kommenttiosassa sanotaan, tai luetaanpa ensin toi jakeet 6 ja 7. Siellä sanotaan, että älkää olko mistään huolissanne, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukoillen ja anoen kiitoksen kanssa Jumalan tietoon. Ja Jumalan rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, parjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja kommentaariteksti sanoo näistä 2 jakeesta näin. Ajatus siitä, ettei tarvitsisi koskaan huolehtia mistään, tuntuu mahdottomalta. Kaikilla on huolia töissä, kotona ja koulussa. Paavali neuvoo muuttamaan huolet rukouksiksi. Jos haluaa huolehtia vähemmän, kannattaa rukoilla enemmän. Voimme ottaa tavaksi rukoilla aina, kun huomaamme murehtivamme. Jumalan rauha on erilaista kuin maailman rauha. Todellinen rauha ei löydy myönteisestä ajattelusta tai hyvästä olosta, eikä siitä, ettei ole ongelmia. Sen saavuttaa, kun tietää, että Jumala hallitsee kaikkea. Saamme olla varmoja, että kuulumme Jumalan valtakuntaan,
Olemme voittaneet synnin vallan Kristuksessa ja tiedämme, että meitä odottaa hyvä tulevaisuus. Jumalan rauha kykenee varjelemaan sydäntämme kaikilta ahdistuksilta. Jos haluat lukea vielä blogista tekstin, joka liittyy tähän podcast-jaksoon, niin teksti löytyy samalla otsikolla Voiko Jumalaan luottaa osoitteesta livingfaith.fi.